Moikka vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä esittelen meidän uutta kotia, koska me muutettiin vähän aikaa sitten. Ja siis älkää välittäkö mun äänestä, mä oon vähän kipeä, mutta siis aloitetaan. Ekana tässä on mun huone. Tuossa on mun sänky. Sitten tuolla on peili ja jotain kuvia. Sitten tuossa on mun hevoskisan pokaali ja mun puhelin. Ei nyt varmaan niin tarkkaa. Sitten täältä mun huoneesta pääsee parvekkeelle. Wow. Tää on tämmönen oleskeluparveke. Eli siinä on vaan tommoista kukkaa ja kaikkea tosta kivaa. Äini ja päivän varjo. Mut joo, sit mennään vessaan. Eli tossa on toi suihku. Sit siinä on toinen maailman söpöin pesusieni. Joo. Sit tossa on pönttö tietenkin. Peili. Ja meidän hevosen kuvan. Ja hana. Ja kiva matto. Sitten mennään mun vanhempien huoneeseen. Tää ei ole kauhean ihmeellinen. Mutta tossa on Raksun Peti. Niitä sänky. Tossa on meidän serkkujen kuva. Ja sitten lamppu. Sitten mennään tonne ulkolle, missä on mun pikkuveljen huone. Leo ei nyt oo täällä, mut siis tossa on meidän kissa. Ja tossa on meidän toinen kissa. Sitten tossa on Leon oma kauhoputki, kissojen jakkalaatikko, sen sänky. Sitten tossa on tutportaat, tosta pääsee tänne. Sitten tuolla on joku sen matkalaukku tai joku laukku. Ja nyt meidän reissulta, kun me oltiin tuolla reissulla. Ja sitten tuolla on hevosen porkkanoita. Namaskista. Nyt me ollaan täällä ihan alakerrassa. Ja täällä on olkkari. Ja siellä on Leo. Leo sanoo moi. Moi kaikille! Juu, siinä on Raksu. Hän syö juuri hänen ruokansa. Siellä on tietenkin telkkari, takka ja toinen puupino juttu ja pöytä. Ja sohva. Sitten tuossa on meidän keittiön pöytä. Ja siinä on mun iskä Juho. Hän tekee siinä jotain työhommia. Mä en tiedä mitä se tekee. Mut siis tossa on noin portaat tonne yläkertaan. Ja sitten tässä on keittiö. Ja siellä on mun äiti Anni. Sitten tossa on Raksun ruuat. Sitten tossa on jotain piirakkaa. Ja sitten tossa on noin meidän astiakaapit. Ja toi. Sitten hella ja jääkaappi. Sori kun tässä videosta tuli taas tämmönen vähän lyhkäsempi, mutta kiitos kun katsoitte tämän videon ja se olisi ensi videon pariin. Se on moi moi!